Kalliokuusen Mika, kattoasentajana eliittikatoilla. Mä tulin tänne 16-vuotiaana. Mopollahan sitä ajettiin työhaastatteluun ja siitä sitten sain paikan ja siitä asti on koluttu kattoja. Opin tätä hommaa pikkuhiljaa ensin 3. matkassa ja sitten päästäkin jo 2 ja siitä niin pikkuhiljaa. No parasta tässä on ehkä se, että näkee oman kädenjäljen ja työmaat vaihtuu aika nopeasti. Ei tarvitse olla monia viikkoja samalla työmaalla. Topias Kamula, 4 vuotta on ollut vakituisesti töissä. Meillä työnjohto huolehtii siitä, että asentajat koulutetaan työhön. Parasta tässä työssä on se, että näkee oman kädenjälken. Ei tarvitse pyöritellä mitään papereita toimistossa ja saa olla ulkona ja tietysti tyytyväistä asiakkaat. Tärkeintä on myös, että on mukavat työkaverit ja helpottaa tosi paljon tätä hommaa. 4 vuotta mä oon tänne ihan mielellään joka aamu lähtenyt töihin ja tuun jatkossakin.